Videota vuorokauden sisään. Kaikissa on 8 kaupallista yhteistyötä ja clickbait. Oi Lady Salesman, yritys ehdottaa yhteistyötä. Ja millainen yhteistyö on kyseessä? Yritys on kiinnostunut Snapchat-mainoksesta. 10 sekunnin Snapchat-mainoksesta. Vain niin. Paljonko he ehdottavat hinnaksi? 3000 €. Niin vähän! Sä olet sanonut suoraan niille, että jos mulla ehdottanut naurattavia summia, niin saman tien mun mustalla listalla. Ja onko se mun köyhä perheyritys? Se yritys on cancelled. No minusta se on ihan hyvä summa. Hyvä summa. Mitä te mä oon tehnyt hyvän tekeväisyyttä? Eikö mä oon opettanut, että ilman bisnesälyä ja kunnianhimoa ei pääse mihinkään? Oi neiti salesman, oletti niin fiksu. Mitä tekisinkään ilman teitä? Varmaan oikeita töitä. Mitä sä odotat? Me avaan. Se voi olla vaikka yhteistyö. Mistä lähtien yhteistyötä on kysytty suoraan kotiovelta? Voi kuule, kerrankin lumeene tuli naukuun multa yhteistyötä. Mä joudun kieltäytyä, kun ne tarjosi niin naurettavaa summaa. Menet avaamaan ne lähteen kohtaan. Kyllä, neiti Seilsman. Mitä halpaa viiniä? Se on herra Hurdur. Hänellä on asiaa. No mutta Hurdur. Kerrohan. No, meidän PR-toimistolla on perinteiset pikkujoulupippalot ensi viikolla. Mä olin tuossa lähistöllä ja ajattelin ihan henkilökohtaisesti kutsua sut juhliin. Saako sieltä ilmaisia tuotteita? Joo. Rahaa? Joo. Ilmaista viinaa? Joo. Näkyvyyttä? Joo. Yhteistöitä? Joo. Ha! En tule. Mä saan niitä muutenkin. Hyvästi. Unohtuikohan herra Hurdurilla jotain? Varmaan sen näyttökerrot. Niitä on niin vähän. Hyvää päivää, neiti salesman. Minä olen Pelastakaa Suomitubet ry:ltä ja näin joulun kunniaksi me keräämme shoutoutteja alle 10 000 tilaajan kanaville. Olisiko teillä kenties kiinnostusta? Mä edes tunne muita tubettajia. Sitä paitsi omat seuraajat kuuluu kerrota itse, ei kerjäämällä. Aivan, no kiitos kuitenkin. Voisiko minäkin lähteä kotiin tekemään omia videoitani? Vastahan sä kävit Halloweenin aikaan julkaisemassa videon. Mene sitten. Voi kiitos, neiti salesman. Mutta sinä tulet aamulla keittämään mulle 7 kahvin. Kuunnelkaa neiti salesman, teitä tulee tervehtimään 3 YouTuben floppia. Teidän täytyy tehdä tismalleen, kuten he teille kertovat. Tai muuten koko uranne on mennyttä. Älä huoli, sä voit aina ottaa TikTokin. Sä saa tosi nopeasti seuraajia. TikTok. Ei TikTokia. Sehän on oikeasti laiskojen ihmisten paikka. Mitä vittua? Te seuraajat käytte vuosi vuodelta vaan rankemmiksi. Mä en ole mikään seuraaja. Mä olen menneisyyden floppi. Mä tulin näyttämään sulle, kuinka hyvin sun asiasi ovat ennen olleet. Ennen sä nautit videoiden tekemisestä. Ei videoiden teosta nautita, rahasta nautitaan. Vai niin? Missä mitos me ollaan? Mä oon sun vanha asunnolla. Näet sä? Tuo on se meidän tykkäsit videoiden teosta. Onks toi mä? 4 vuotta sitten! Olipa mä köyhä! Et sä nää, kuinka sä oot uhran osan itsessäsi rahan ja menestyksen takia. Olipa paska uni. Pakko kyllä tarkistaa, on mulla kaikki tilaajat tallessa. Helvetin mainokset. Jaa, minua ei voi skiparakkaan.
Minä olen nykyhetken floppi. Ja tulin näyttämään sinulle, että vaikka YouTube-urasi kukoistaa, niin kuivat muut ihmiset ympäriltäsi, kuten Mr. 2K. Miten niin? Sä nauttii, kun sä saa tehdä töitä mulle. Vai niin? Joko taas? Mihin sä nyt muuttoit? Me olemme Mr. 2K asunnolla. Tiedätkö, mitä hän miettii? No kerropa, mitä se miettii. Hän miettii, pitäisikö hänen editoida vai mennä nukkumaan, koska sinä käskit häntä aikaisin aamu 7 keittämään kahvia. No niin, voit sä nyt viedä mut kotiin, niin mä voin nähdä sen viimeisen aamun ja mennä oikeasti nukkumaan. Etkö sinä jo tajua? Sinä olet tulevaisuuden floppi. Ei. Enhän mä voi olla floppi. Ei. Mä lupaan muuttua. Hei, anteeks! Te siellä! Mikään päivä tänään mahtaa olla? Tänään. Tänään on 13. marraskuuta. Ai jaa. Pitäisikään tehdä ASMR-videoa. Yksikin tyttö teki joulutarinan. Niin Myrskmaire tuli ja sanoi sille: vihaan häntä! I love my life.